Painostajan sarja 60 kiloa nuorten SE-tulos on, jos tämä onnistuu, niin Arto Kettusen nimissä yleisö, hei nyt herätään pikkuhiljaa tämän kilpailun mukaan. Eli Arto Kettunen nyt mitään sumentusta siinä. Ja paino ylhäällä ja tämä nosto on varmasti. Helppo oli. No siitä on ylhäällä, mutta no nyt tuli hyvä. Nyt ei oo pitänyt olla varmaan. Kerran kontrolla hyväksyttiin. Jatkoa. Tämä on kova poika nostamaan ja helposti. Helppo on loppua. On hieno.